about hauling it, so. Yep. No persekki oli mukavasti ylhäällä. Joo. Onneks on noin varusteet. Tää on rauha. Painaa öppoit sun. Ja jumala on. Selkä piukkana! Ei pitu lämpä. Tänne ylöspäin! Ei vittu. Huono. Ulkona sataa, se on siinä. Hyvä. Täysiä nyt. Hyvä lasku siellä tarkasti. No niin. No niin. Hyvä. Vittu oli. Annahan palaa, Joppe. Suolta ne on toisekin voimaa hakenut. No niin. Juokse kameramies kiinni. No niin, Jamperi. Samalla kuin äsken vaan, rauhassa. Me näytät sen kaupan kuuliin. Salainen ase. Siinä.